Финская блогерша приехала в российский город Кандапога в Карелии и поразилась уровню жизни россиян. Tää on venäläinen getto, mennään kattoo. Joo, siellä tapahtuu joku tappelu. Okei, tässä keskellä meillä on tämmönen koripallokenttä, joka on aika hyvässä kunnossa, joka on vaan repinyt nää auki. Okei, tässä meillä on tämmönen joku asuntola, siellä asuu alkoholisteja, mistejä. Me voidaan mennä tonne sisälle. Kuinka hyvä tuoksu täällä on. Kuinka mukava paikka. Minä en kylmää, mä näin nälkää, mut fuck the police. Mä oon ikuisesti nuori. Tämmönen hieno auto tässä. Joo. Tässä on näitä mukavia paikallisia asukkaita. No kiitos kun katsoit! Однако часть ее подписчиков не поверили в то, что она находится в России. If this is Finland or Russia, what the fuck? This is not Kouvola, this is not Vanta, this is not Estonia. This is Kondopoga. But there was a Finnish car. Well, yes, there is a Finnish car and I was surprised too. But let's look right here. All the other cars are Russia. Number 10, Karelia, блядь. You wanna see a Lada? Here is Lada with a Russian медведь, beer, and there is Russian flag. Where else would you see a Russian flag? You know? Oh.